suunta on niin surkeeta. Kattokaa nyt. Siinä se boatian tiiviste. On siinä O-rengaskin. Se on kyllä samurai kuuluu. Makaa yksinään tämän likasella lattialla. Jumalauta. Vittu tätä elämää. Näitä onneksi on paljon enää tavaraa. Vittu Ilja on saanut kuljeteltua pois näin täältä. Mutta. Sänkö on aika myllätty. No, se nyt taas on eri juttu taas se mylläys. Ei se mitään. Täällä nyt ei tapahtunut mitään uutta oikeastaan. Nää on helppo laittaa tosta pakettiin ja sitten katsoa, että mitä tehdään. Tällästä täällä. Nythän mä en laita näitä videoita, että nää tulee sitten joskus kuukauden päästä sitten vasta. Niin. Mutta katsellaan vielä joskus. Kyllä tästä johonkin päästä asiaa. Se on moro.